Lukio-opetus perustuu liikaa tämmöisen teorian ulkoa-opetteluun sen sijaan, että annettaisiin valmiuksia hyödyntää ja soveltaa niitä tietoja elämässä. Ja jos ei itse koe, että niistä tiedoista on sulle hyötyä, niin silloin ei ole motivaatioa sisäistäin niitä, ja vaikka oiskin, niin niitä ei osaa hyödyntää elämässä niin hyvin kuin voisi. Okei. Meidän mielestämme lukio on taas sopivasti tietopainotteinen taidon ja kokeellisten menetelmien rinnalla, sillä lukion kursseilla teoreettista tietoa sovelletaan niiden eri tavoin, kuten ryhmäkeskusteluissa. Όχι, πάει πάνω στη γραμμή που έχουν τη σχεδιάσει. Οι μπάλες είναι κατευθυνόμενες από εδώ. Η μπάλα βγαίνει έξω από τον κόσμο. Πάρα πολύ.